No niin, tervepä terve. Nyt täällä on kattilassa ne kyyhkyset kiehumassa. Kiehutan niistä lihat irti ja paistan sitten vielä pannulla. Täällä on tulossa muutama peruna ja sitten pussillisen laito apetit kruunusekoitusta tuohon. Katsotaanpa mitä niistä tulee. No niin, siellä on höyryävät potut kypsänä ja vedet kaadettu pois ja samaten kasvispussi on keitetty. Täällä on sitten herkkua tulossa. Tässä on keitettyä kyyhkystä, kyyhkysen rinta. Se on keitetty ja sitten vielä voissa paistettu ja pikkasen pisti riista maustetta. Niin. Eikö se ole sanontakin, että joka keitetyn paistaa se makian maistaa. Irrotin täkistä nuo luut ja sipulin vähän ja pistin pannulle. Tämä näyttää, että se alkaa olla aika kypsää. Katsottapa millä se maistuu. No niin, semmoistahan siitä tuli. Ensin keitin ja sitten vielä pannulla paistin voissa ja riistamaustetta pistin sekkaan. Ihan kattelen. Välillä tämmöistäkin ruokaa. Syksyllä tulee aina, jos tulee käytyä jahdissa. Syötyä sitten kyyhkysruokaa. On hyvä makuista. Maitua kyytipojaksi. Herkullista. Mutta eipäs muuta näihin kuviin ja tunnelmiin. Kiitos.